Elikkä moro taas kaikille. Tässä tempussa me tarvitaan sekoitettu pakka kortteja, joten alta sillä, että sekoitettu pakka vaikka tällä tavalla ja nostaa vielä kerran. Kas noin. Ja nyt valitan täältä yksi kortti, vaikka tämä tästä. Ja mä näytän tämän kortin nyt ainoastaan teille. Eli teidän tehtävä on muistaa tätä kortti. Ja laitan tää teidän kortti suunnilleen pakan puoliväliin, kuten näkyy. Ja alta sillä voidaan nostaa vaikka kerran pakkaa ja lähteä hiukan sekoittaa sitä. Vaikka noin. Ja sekoitetaan vielä vaikka sillä tavalla, että otetaan tästä puolet tästä pakasta ja käännetään. Ja sekoitetaan ne yhteen. Elikkä nyt täällä on puolet pakasta kääntyneenä suunnilleen. Miten näkyy. Ja voidaan sekoittaa vaikka uudestaan. Ja tehdään vaikka uudestaan se, eli otetaan puolet pakasta ja käännetään. Ja sekoitetaan muu pakan kanssa. Noin. Elikkä nyt mulla on melkein mahdoton tietää, missä se teidän kortti on. Mutta jos mä levitän tämän pakan ja katselen näitä kortteja, niin mä luulisin, että mä löydän sen teidän kortin. Se on tämä. Teidän kortti oli Hertta jätkä. Elikkä tämmönen temppu tällä kertaa. Muistakaa toki kommentoida tuonne alas, että mitä piditte. Ei mulla muuta. Se on moro.